ottelle Jukka koittaa lisää lenkin pois. Mutta saati tietysti niin, että näin että 3 ja 12 ja 13 ja 14 ja 15 ja 16 ja 17 ja 18 ja 19 ja 20 ja 21 ja 22 ja 23 ja 24 ja 25 ja 26 ja 27 ja 28 ja 29 ja 30 ja 31 ja 32 ja 33 ja 34 ja 35 ja 36 ja 37 ja 38 ja 39 ja 40 ja 41 ja 42 ja 43 ja 44 ja 45 ja 46 ja 47 ja 48 ja 49 ja 50 ja 51 ja 52 ja 53 ja 54 ja 55 ja 56 ja 57 ja 58 ja 59 ja 60 ja 61 ja 62 ja 63 ja 64 ja 65 ja 66 ja 67 ja 68 ja 69 ja 70 ja 71 ja 72 ja 73 ja 74 ja 75 ja 76 ja 77 ja 78 ja 79 ja 80 ja 81 ja 82 ja 83 ja 84 ja 85 ja 86 ja 87 ja